mitä teidän välillä oikein tapahtunut, kun sä oot mennyt noin sekaan sinne? Tiesit sä, että katse voi olla intensiivisempi kokemus kuin seksi? Kato, kato, mä tiedän naisen psykologiasta kaiken. Se ei ero paljon mun omasta, se on kaikki täällä. Mikko, mulla on loistava idea. Murro mun vasen jalka. Tai sä vittu ymmärrät, että sä et voi murtaa sun polvi vitu lumpiota jonkun random naisen takia. Mitäkö sun aina olla noin dramaattinen? En mä oo dramaattinen. Mä vaan haluaisin, että joku joskus välittäis musta.